Olen Teijo Ristola, Interin tukirahaston puheenjohtaja. Tukirahaston, joka perustettiin 2019. Ja sillä tukirahastolla on ollut seuran toiminnassa erittäin suuri merkitys. Tukirahaston tukea myönnetään heikommassa taloudellisessa asemassa oleville junioripelaajille. Tukea myönnetään aina ennen kauden alkua ja tuki kattaa seuraavan kauden toiminnan. Hakemukset tukirahastolle jätetään marraskuussa, ne käsitellään joulukuussa ja tukea myönnetään seuraavalle kaudelle. Tuki on joko koko kauden tuki tai osan kauden tuesta. Hakemuksia tulee noin 340 ja tuen saajia on vuosittain ollut 30-35, joten tämän 4 vuoden aikana on noin 120 hakemusta pystytty käsittelemään ja tukea myöntämään. Interin kotisivulta löytyy ohjeet, miten tukirahastoon voi lahjoittaa. Lahjoituksia voivat antaa niin yksityishenkilöt kuin yritykset. Tukirahasto haluaa kiittää kaikkia sen lahjoittajia ja toivotamme teille hyvää kesän jatkoa.